Sörkänniemeen! Onko vähän siistiä? Ii vitsi. Siellä on niitä laitteita, voi vitsi. Saman tien rannekkeet vaan käteen. Ei muuta kuin possujunaa ja lentävää mattoa, et cetera. No niin, kovempaa Jarkko äkkiä nyt keritään. Eikö oo pojat siistiä, mitä jätkät, Eikö ole mukavaa, mitä? Onko? Onhan se, jes. Ei vitsi, tuleeko? Ei tuo aivan ei tuu ketään. Särkänniemeen! Oi, siitä vaan, joo. Onko vielä pitkä matka? Onko vielä matka pitkää? Tampere. Oi vitsi. On kyllä siisti. Jätkien kanssa reissussa. Mitä jätkät? Onko meillä mukavaa? Onko meillä mukavaa? Jes, on todellakin. Siellä laitteet ottaa. On hattaraa, popcornia, hampurilaista. Kummitusjuna. Vanhat autot.